Tällä sivustolla me lähestytään ympäristökasvatusta kolmen ulottuvuuden kautta. Oppiminen ympäristöstä, oppiminen ympäristössä ja toiminta ympäristön puolesta. Oppimisella ympäristöstä tarkoitetaan ympäristön tilan ymmärtämistä. Tämän ymmärryksen avulla ihminen huolestuu ympäristön tilasta ja motivoituu hankkimaan lisää tietoa. Käsityössä tämä voisi tarkoittaa esimerkiksi tuotteista tai materiaaleista sekä niiden ominaisuuksista, käytöstä ja kierrätyksestä oppimista. Ympäristöstä oppimista tukeva tehtävä voisi olla esimerkiksi tuotteen korjaaminen tai kierrätysmateriaaleiden käyttö tuotteen valmistuksessa. Ympäristöstä voitaisiin oppia myös esimerkiksi tehtävän avulla, jossa tutustutaan teollisuudessa, rakentamisessa ja tuotteiden valmistuksessa käytettyjen materiaalien ympäristövaikutuksiin. Mutta mitä oppimisella ympäristössä sitten tarkoitetaan aina? Me eletään ympäristössä, sekä materiaalit että ihmiset. Me eletään ympäristössä. Ja sillä lailla me koetaan toisiamme. Materiaalit kokee ihmistä ja miten ihminen kohtelee niitä. Ja sitten ihmiset kokeilee ja kokee niitä materiaaleja, aistii niitä. Niin mä mietin, että tällä lailla se on niinku edellytys sille, että me voidaan kiinnostaa ympäristön paremmasta kohtelusta, siitä kestävästä kehityksestä ja ympäristön puolesta toimimisesta, että me eletään siinä ympäristössä ja ollaan kiinnostuneita siitä. Ja niistä materiaaleista siinä ympäristössä. Eli just esimerkiksi, jos mä miettisin jotain ihanaa vanhaa tyynyliinaa, joka mulla on ollut, joka on kulunut silleen pehmeäksi mun posken alla nukkuessa, niin sitten kun se jossain vaiheessa kuluu puhki, niin kyllähän mulla siihen liittyy monia hyviä muistoja siihen tyynyliinaan, ja musta tuntuu siltä, että se on palvellut ne monet vuodet tosi hyvin. Ja sitten mun mielestä olisi kunnioittavaa sitä kohtaan, että mä sitten käyttäisin sitä kuitenkin vielä osaa siitä tyynyliinasta johonkin. Sitä voisi tehdä vaikka vuorin johonkin pussukkaan, tai sitten sen voisi pistää räteiksi ja käyttää siivoukseen. Niin tämä on se, mikä mun mielestä on ympäristössä oppimista. Mutta musta tuntuu, että se silti voisi johtaa johonkin vielä suurempaankin ympäristön puolesta toimimiseen. Niin voisitko sä kertoa siitä, Susanna? Joo, eli siis ympäristön puolesta toimiminen, niin se tarkoittaa nimenomaan sellaisia konkreettisia arjen tekoja, joita me kaikki pystytään omassa elämässä tehdä. Et oikeastaan sitä mukaan, kun tieto karttuu ja ymmärrys karttuu, niin sit voi rupea viemään sitä niin kuin arjen konkretian tasolle. Hyvä esimerkki on vaikka niin kuin omat vaatteet, että lähtisi vähän niitä niin kuin harkitsee sitä omaa vaatekulutusta, että esimerkiksi farkut, ne valmistetaan puuvillasta, ihan niin kuin Ainon puhuma tyynyliinakin. Ja jo pelkästään sillä niin kuin puuvillan viljelyllä on tosi niin kuin merkittäviä ympäristövaikutuksia. Mm-hmm. Että jo pelkästään niin kuin se veden määrä, mitä sen puuvillan kasvatus vaatii, niin on siis todella, todella iso. Oman ostoskäyttäytymisen miettiminen, että jos tulee semmoinen olo, että nyt tarvitsisi uudet farkut saada, niin sitä ehkä kannattaa miettiä kahdesti, että onko tämä nyt oikea tarve vai onko tämä nyt halu. Ja sitten ihan niinku käytössä miettii niinku farkkujen ja muidenkin vaatteiden osalta, että jos aikoo pestä, että onko nyt oikeasti sille pesulle tarvetta. Että se on yksi semmoinen helppo, matalan kynnyksen konkreettinen teko, mistä voi vaikka aloittaa. Että onko nämä likaset vai riittäisikö kenties, että nyt laitankin vaan tuulettumaan hetkekseen sijaan, että heitän pyykkikoneeseen. Totta. Kyllä. Ja tiesittekö muuten, että jos pelkästään niinku yhden vaatteen käyttökerrat saisi tuplattua, niin se vähentää sen kyseisen vaatteen ympäristökuormitusta 44%. Wow. Siis se on oikeasti melkein niinku puolet vähemmän. Se on aika merkittävä. Se on tosi tärkeä.
Tältä nettisivulta löydät lisää tietoa ympäristökasvatuksen ulottuvuuksista ja materiaalitajusta. Sivujen sisältö on luotu peruskoulun käsityön opetusta ajatellen, mutta se soveltuu käytettäväksi myös muussa opetuksessa.